Tervetuloa tämmöiseen Storytime-tyyppiseen videoon. Ja meikäläisellä on Skoda-paita, jonka mä oon saanut tuolta 2022 vuoden MM-kisoista Tampereelta. Tää tarinakin sijoittuu siihen päivään niistä MM-kisoista. Ja tää tarina liittyy oikeastaan enimmäkseen USA-maajoukkueeseen, josta mulla on isosti kritiikkiä muutamasta pelaajasta ja tarina lähtee siitä, kun mä olin MM-kisa-aikaan Nokia-areenan suunnilla ajelemassa. Ja USA:n joukkueen, niillä oli ollut MM-peli ja ne oli lähdössä pois. Ja USA:n bussi osui niin kuin samoihin liikennevaloihin meikäläisen kanssa. Ja mä sit lähdin niitä seuraamaan siinä ihan huumori mielessä, että mihin hotellille ovat menossa. Ja siinä sitten oli, jos joku tamperelaiset tai jotka on täällä käynyt, niin tietää kyllä ratinan. Niin ratinassa, kun se menee kaksikaistaiseksi tie, niin ratinan kohdalla mä menin sitten siihen bussin vierelle ja morjestelin niille vaan jotain ja näytin peukkua. Ja muutama pelaisia naureskeli ja muutama oli ihan silleen iloisen näköisenä ja moikkaili takaisin. Ja sitten toi Seth Jones, joka oli USA:n kapteeni, meikäläisen lempijoukkueen isoin riasa, järkyttävän iso palkka, ei hyötyä. Ja tää tarina vielä kertoo lisäsyitä, miksi se ei todellakaan saisi olla mun lempijoukkuessa. Mutta niin. Ne muut oli ollut ihan iloisia, mutta Jonesi katteli mua sieltä ikkunasta ja pudisteli päätään. Ja sitten mä ajattelin, silloin mä vielä tykkäsin Jonesista ja ajattelin, että mä aion silti pyytää Jonesilta yhteiskuvaa ja mä ajoin niiden perässä sinne hotellille. Ne oli tuo hotelli Rosendalissa. Menin autosta pois ja menin Jonesille puhuun, kun se tuli bussista ulos, että saako yhteiskuva. Niin se ihan asiallisesti joo selitti jotain, että niiden joukkue ei saattaa yhteiskuvia jonkun koronaprotokollan takia. Että ei voida ottaa. Ja sitten siinä tilanteessa en mä yhtään tajunnut, mitä siinä tapahtuu. Niin en mä sitten kysynyt keneltäkään muultakaan pelaajalta yhteiskuvaa. Olisi pitänyt kysyä joltain. Kyllä varmasti joku toinen olisi antanut. En tiedä, olisiko ne sitten siinä tilanteessa nekin kieltäytynyt. Mutta ärsyttää, siellä oli vaikka ketä pelaajia. Mä ajattelin, että mä saan niiltä helposti yhteiskuvia ja pääsen jutulle. Mutta sitten Jonesi USA:n kapteenina siitä meikäläisen käännytti pois. Mutta sentään tässä oli yksi positiivinen juttu. Eli siellä jäähallilla oli myös Latvian maalivahti Elvis Merzlikins ja meikäläinen sai sen kanssa kuvan. Että ei tässä mitään ongelmaa sitten lopulta. Sain Elviksen kanssa kuvan. Elvis on yksi mun lempimaalivahteja. Näette mikä paitakin tuo on. Että Jones kieltäytyi. Siitä tuli mun vihattu pelaaja, mutta mä sain Elviksen kanssa kuvan. Ja pakko sanoa, että oli USA-joukkueessa myös mukava pelaaja. Nimittäin sen niminen maalivahti kuin Strauss Mann, se ei ole vielä pelannut NHL:ssä, mutta se siihen aikaan, kun oli ne MM-kisat, se pelasi Ruotsin liigaa, se oli joku reilu parikymppinen. Tällä hetkellä se on pelannut vissiin Montrealin farmissa ja San Josen farmissa ja Farmin farmissa, mutta mä toivon sille, että se vielä tulee breikkaa edes joskus, ainakin saamaan NHL-debyytin, mutta Strauss Mannin mä tapasin eka Rosendalin rannalla. Siellä rannalla me juteltiin pitkän aikaa. Mä kerroin silleen, että mä oon menossa armeijaan. Se kyseli tosi paljon, että minkälainen on Suomen armeija. Koska ei sillä ollut mitään hajua. Jos miettii, että se on USA-lainen ja miettii, minkälainen on USA:n armeija, niin ehkä se oli vähän, se vaikutti meinaan, että se oli silleen niin kuin jollain tavalla huolestuneen olone, että onko se niin oikeasti menossa armeijaan. Mutta mä sanoin, että se on niin kuin Suomessa kaikille miehille pakollinen. Sitten mä näin sen vielä Nokia-areenalla USA:n pelissä. Se oli kakkosmaalivahtina. Niin meikäläinen näki sen sielläkin ja menin tohon jutteleen, kun se oli kakkosmaalivahtina tosin, niin siinä oli tossa paikka, missä se istui ja sillä oli aikaa mulle jutella siinäkin. Se oli ikävää, se oli pelannut olympialaisissa samana vuonna ja MM-kisat se oli aloittanut tosi hyvin, mutta Boston tippui NHL-pudotuspeleistä ja Bostonin maalivahti Sveiman tuli sinne, niin se syrjäytti Mannin paikan, mutta Strauss Mannista, tästä äijästä jäi niin kuin hyvä maku. Ja nyt mennään siihen seuraavaan hommaan, joka on niin rasittava juttu. Elikäs, nyt mennään siihen äijään, ketä mä vihaan nyt kaikista eniten
Ja tässä voidaan todeta, että karma on olemassa, sillä tämän äijän ura tuhoutui niiden MM-kisojen jälkeen. Ja mä tietenkään sillä ei juurikaan mitään todennäköisyyksiä, että näillä on millään tavalla osaa, mutta mä koen, että tää oli karmaa siitä, mitä se teki mulle, että sen ura meni pilalle. Ja kyseessä on Alex Galchenyuk. USA:n pelaaja, puoliksi vissiin venäläinen äijä, kolmosvaraus Montrealiin. Ja äijä on ollut koko uransa aikalainen iso pettymys. Mutta se on ollut semmoinen NHL:n keskivertopelaaja, mutta nyt tämä varmaan tiedätte, mitä Galchenyukille on tässä viime aikoina tapahtunut. Mennään siihen ihan kohta. Mä kerron nyt ensin tämän tarinan, mitä tapahtui mulla Nokia-areenalla. Mä olin kattelemassa semmoista päivää, missä oli kolme peliä. Mulla oli kolmen pelin lippu, että mä oon koko päivän Nokia-areenalla. Ja ensimmäinen peli oli niinkin huikea kuin Norja, Iso-Britannia. Ja tästä peliä meikäläinen katteli siinä niinku ihan alariveillä pleksin vieressä, missä niinku reunapaikalla, tässä menee käytävä ja mä oon siinä ihan reunapaikalla. Mä tiesin, että se oli pukukoppikäytävä, tässä oli vaihtoaitiot, mutta siinä olin jonkun aikaa kattelut sitä peliä, niin jossain kohtaa alkoi näkyä, että siinä käytävällä pyörii USA:n pelaajia ja mä olin, että no niin, nää on USA-puoli tämä. Mikähän se seuraava peli taisi olla tyyli USA vastaan Itävalta? Joo, se oli USA-Itävalta veikkaisin, niin mä mietin, että onko se Itävalta vai USA. Sitten se olikin USA:n puoli ja mä olin tyytyväinen, että nyt mä oon tässä hyvällä paikalla, jos USA:n pelaajat alkaa tässä pyöriä, niin mä pyydän niiltä yhteiskuvaa. Mutta tilanne ei mennyt ihan niinkin yksinkertaisesti, mitä mä ajattelin. Loppujen lopuksi siihen ei tullut mitään muuta kuin joku USA:n olisiko se ollut huolta ja mikä se oli. Mulla oli Devilsin lippis, niin se tuli vaan kehuun sitä mun lippistä ja sanoi, että se työskentelee Devilsille. Ja se jutteli siinä, mutta en mä nyt tietenkin sitä tuntenut. Varmaan huolta ja olisiko ollut. Ja sit siinä oli semmonen nuori äijä kuin Thomas Bordeleau, joka ei silloin ollut vielä millään tavalla itselle tuttu. Nykyään se taitaakin pelata San Josessa, niin en mä siltäkään mitään kuvaa pyydellyt, se oli siinä tekemässä jotain alkulämpöä, venytteli ja muuta. Sitten siihen tuli Alex Galchenyuk ja sen mä tunnistin, että nyt puhutaan NHL:n kolmosvarauksesta, jolla on satoja NHL-otteluita takana ja nyt mä haluan siltä kuvan. Se Norja-Iso-Britannia-ottelu alkoi olemaan tosi lopulla, että siinä niinku ei enää ollut mitään, se oli menossa rankkareille, peli oli tasan ja kysyin sitten Galchenyukilta siinä, että voidaanko ottaa tässä yhteiskuvat nopeasti. Niin se sanoi, että ei, mä kattelen nämä rankkarit ensin. Sitten se oli siinä pleksin vieressä, ihan mun vieressä, sen koko ajan. Kattelemassa niitä rankkareita. Mä en ymmärrä, miksei se voinut ottaa ennen niitä rankkareita. Siinä oli hyvin aikaa, niin munkaan kuvaa. Se jää kuitenkin seisoo mun viereen. Sitten se kattelee niitä rankkareita. Siinä rankkareissakin on pieniä taukoja, jossa on hyvin olisi, monta kertaa olisi kerennyt ottaa kuvan tai vaikka jutteleen sille sen rankkarien ajan. Mutta ei. Se ei ottanut mitään kontaktia muhun niiden rankkareiden aikana. Ja saman tien, kun rankkarit loppuu, mä edes muista, taisi se kyllä Norja joo voittaa. Norja sen taisi voittaa rankkareilla. Niin saman tien kun ne rankkarit loppuu, niin äijä kääntyy poispäin musta. Ja lähtee käveleen niin nopeasti kuin mahdollista sinne pukukoppeihin. Mä oon edelleen todella katkera siitä. Että Jones kieltäytyi koronaprotokollan takia yhteiskuvasta. Ja mä olen katkera siitä, että koko USA:n joukkue pyöri baareissa ja kuvaili porukan kanssa videoita, mutta ne ei voinut ottaa munkaan kuvia koronaprotokollan takia. Jones, joka sanoi, että se ei voi ottaa munkaan kuvaa hotellin pihalla. Mä oon nähnyt siitä lukuisia videoita, missä se pyörii baareissa, jossa on satoja ihmisiä ja ottaa sen kanssa yhteiskuvia ja se ei sitten ole niin kuin koronaprotokollan vastasta, niin äijä kyllä kusetti meikää ja sen takia se on joutunut mun vihattujen pelaajien listalle. Ja sen 9 miljoonan palkka mun lempi Chicagossa ei ole todellakaan hyvä asia siihen nähden, että sen äijän
taidot jäi Kolumbukseen. Se oli ehkä Kolumbuksessa hyvä, mutta ei ollut enää Chicagossa. Ja Galchenyuk, nyt voidaan päätyä siihen, että miten Galchenyukilla menee nykyään. Taisi olla niiden MM-kisojen jälkeinen kesä, niin ei ollut vielä. Ei ollut kai vielä. Joo, kävin tarkistamassa, niin se oli muuten 2012 vuoden kolmosvaraus. Se on ollut huono vuosi, koska Neil Jakubov, joka oli ykkösvaraus, niin on kyllä isoin floppi koko NHL:ssä. Mutta joo, jatketaan. Niin Galchenyuk siis pääsi sillä 2-2-2-3 kaudella Coloradon training campin kautta, kai Coloradon miehistössä. Se pelasi 11 peliä tehden 0 pistettä. Ja sen jälkeen se oli näköjään tiputettu AHL, jossa se oli pelannut 42 peliä tehden 42 pistettä, että piste per pelitahti AHL se pelasi. Että sillä olisi voinut olla vielä tulevaisuus NHL:ssä, että nyt se pelasi AHL se piste per peli. Ensi kaudella se olisi mennyt johonkin jengiin, ihan varmasti olisi johonkin mennyt. Mutta nyt tullaan siihen 2023 vuoden kesään, jolloin Galchenyukin ura loppui käytännössä. Ainakin NHL-ura loppu. Se äijä joutui poliisien kanssa tekemisiin. Mä nyt en jaksa selittää sitä kunnolla. Eli se oli törmännyt omalla autollaan siis. Ja mä en tiedä, oliko siinä jotain rattijuopumusta. Mä en osaa siihen nyt, en muista, en osaa sanoa, että en sano mitään. Mutta se oli törmännyt omalla autollaan jostain syystä. Poliisit oli tullut paikalle, niin se oli alkanut riehuun ihan järkyttävästi. Se oli käynyt niihin poliiseihin väkevaltaisesti niin kuin käsiksi. Se oli ollut rasistinen toista poliisia kohtaan, ja se oli tappouhkauksia kanssa niin kuin antanut näille poliiseille. Että tällainen oli Galchenyukin setti sinä kesänä, ja sen jälkeen se lähtikin SKA Pietariin, KHL:ään. Ja tästä kaudesta, niin tällä kaudella se aloittaa Amur Haparovskissa, Siperiassa, KHL:ssä edelleen. Että mä oon nyt kehittänyt itse tällaisen teorian, että Galchenyuk kieltäytyi munkaan yhteiskuvasta, niin karma vei sen äijän Siperiaan, mutta mitä mieltä tästä teoriasta? Tällainen oli meikäläisen tarina näiden USA-pelaajien kanssa. Kolmen pelaajan kanssa pääsin tekemisiin, jotka oli Jones, Galchenyuk ja Straussman. Ja Straussman pelkkää kehumista koko äijälle. Toivottavasti vielä menestyisi jonain päivänä maalivahtina. Tai no onhan se ammattilaisjääkiekkoilija, mutta toivottavasti menestyisi NHL-tasolla. Ja Jones voisi lähteä Chicagosta pois. En tiedä miten, mutta jotenkin. Ja Galchenyukille terveiset Siperiaan, onnea sinne. Ja ei ollut USA-pelaajat kovin mukavia tälleen kommunikoimaan meikäläisen kanssa. Kun taas sitten Elvis Merzlikinsin, kun näin siinä hotellin edustalla, niin ihan iloisena mulle jutteli, vaikka mä olin siinä ihan sekaisin ja sössätin jotain rallienglantia. Mutta juu, 2023 MM-kisoista on valitettavasti nekin Tampereella oli, niin niistä ei ole oikein niin paljon juttuja, koska meikäläinen oli armeijassa, niin mä pääsin vaan katsomaan ihan muutamia pelejä. Enkä tainnut tavata ketään pelaajiakaan missään, että aika tämmönen tylsä oli tää. Mutta seuraava tämmöinen iso jääkiekkotapahtuma on asia, mitä mä odotan todella innolla. Florida Dallas Global Series onkin areenalla. Siihen on enää ihan hetki vaan. Pitää toivoa, että Suomeen tulee taas MM-kisoja, niin tulisi taas jotain uutta settiä varmasti koettua, mutta enpä tiedä. En tiedä, milloin seuraavaksi olisi tänne tulossa. Nyt kun oli kaksi kertaa putkeen, niin ei välttämättä ihan heti tuu. Nyt oli Tsekeissä, sitten on Sveitsiä ja ei, kun Ruotsissa on. Sitten taitaa olla Saksassa ja sitten Sveitsissä. Mutta jotain, että siinä on kai Ruotsi, Saksa ja Sveitsi ainakin vielä tulossa. Niin sitten veikkaa, että jossain kohtaa taas Slovakia on ja ehkä jossain vähän pienemmässä maassa. Et kyllä näitä on, että ei varmaan ihan hetken valitettavasti enää Suomeen MM-kisoja tuu, mutta voin sanoa, että Tampereen MM-kisat tälleen tamperelaisena on ollut todella hienoa aikaa. Varsinkin noin 2022. Mä olin joka päivä katsomassa Fantsonella, mikä siellä oli, tai sitten ihan Nokia-areenahallissa. Tuntui, että mä olin koko MM-kisojen ajan Tampereen keskustassa, kunnes viimeiset pudotuspeli, nämä semifinaalit ja finaalit, niin mä olin silloin Latviassa, ja se on sitten ihan oma tarinansa, että sitä mä en nyt tässä ala selittää. Mutta joo,
Aika paljon tuli taas selitettyä, että nähdään ensi videossa, moro! Tilatkaa kanava ja ottakaa muutkin somet haltuun, moro!